No mä oon aina haaveillut tämmönen puufiskareita ja pienestä asti mulla on ollut erilaisia veneitä ja ajanut kyläkisoja ja kaikenlaista tommosta. Tää on mun 37. vene. Ja tämmöisiä vastaavia puufiskareita mulla on ollut 4. Ennen tätä mulla oli tommonen pikkusen isompi ja painavampi ja vahvempi. Mut se oli niin kuin liian painava tähän vauhtiin. Ja tätä venettä mä oon seurannut mukaan monta vuotta ja mä tiesin, että tästä tulee hyvä. Lähtee siitä, kun hattu pääsee. Joo, niin on. Se suojaa niin hyvin, kun mä oon kalju vielä ja vähän kipeä. Se sopii muutenkin. Joo, se sopii vähän tyyliin, joo. No se on tämmönen vanha puufiskari, kun on rakennettu 58 Pellingissä.